Hyvä. Eli tuota, tässä kävi siis sillä tavalla, että, että, Elinalla oli tuommoinen vaikea juttu kuin työ ja, ja tuota, Atella tuommoinen oma ydinosaamista peilava turvallisuus ja mulle jää sitten tulevaisuus. Kiitos Pia tästä. Jouduin kyllä ikävä kyllä eduskuntavaalikampanjaa varten niin kanittaan tuon kristallipallon, joten en aivan täysin varmaa, että, että onko nämä kuranttia kamaa, mutta, mutta tämä on ehkä enemmän tämmöistä filosofista pohdinta kuin sitä, että mihin mä kuvittelisin maailman menevän. Mä oon siis Tere Sammanlahti UMM-eduskuntavaaliehdokas kokoomuksen riveistä. Ja, ja tuota, yritän tässä tsempata sitten. Ja tämä oma vaalirundi saadaan, saadaan päätökseen, niin sitten Pian kampanja tehdään sen jälkeen. Anywho. Nyt. Nimittäin alkaa porukalla räjähtää tajunta, on niin hienoa animaatiota, pyrot vaan puuttuu tästä. Mutta se, mitä mulle aina, aina tuota, äiti ja isoäiti on sanonut, niin että hyvä siitä tulee. Ne on opettanut mua luottaa itteeni, ää, ei lannistamalla, vaan eteenpäin työntämällä. Ja tuota, siitä voi tietenkin olla kiitollinen, että, että on sopivasti ollut aina esteitä matkan varrella, mutta on ollut aina joku jeesaamassa niiden pahimpien esteiden yli. Ja mun mielestä tämä tulevaisuus koostuu paljolti siitä luotta, yksilön luottamuksesta siihen, että asiat järjestyy, asioista tulee hyviä ja, ja, ja tuota, tulevaisuus näyttää, näyttää loistavalta. Ja mä ajattelin lähteä purkamaan tätä asiaa menneisyyden kautta, miltä, miltä, tulevaisuus, miltä luottamus tulevaisuuteen näytti joskus entisvanhaan. Tässä on totta semmonen herra kuin, saanko mä tältä mun muistiinpanot? Muuttuko se nyt näin? Muuttu, eli teknisiä ongelmia. A few moments later. Mä luntaan tästä saattaa katsoa hienoa kuvaa. Anywho, ää, tässä on Franz Reichelt, Itävaltalla syntynyt ranskalainen räätäli ja keksiä ja laskuvarjohypyn pioneeri. Ja tuota, hän halusi tehdä lentäjille. Silloin oli justiinsa kymmenen äh, vuotta aikaisemmin Wrightin äh, veljekset saanut ensimmäisen mööpelinsä lentää. Ja, ja tuota, varsinkin sotilaskäytössä lentokoneet rupees pikkuhiljaa yleistyyn. Hän yritti kehitellä sitten sikä sen ajan lentäjille omaa tuota, pelastautumislaitetta siltä varulta, että, että lentokone jostain syystä on syöksymässä maahan. Ja hän luotti tähän, tähän tuota, kehittelemänsä varjon. Näyttää todella modernilta, mutta hän luotti siihen niin paljon, että että hän halusi testata sitä ilman turvallisuusvälineitä. Ja voidaan sanoa, että Franz todellakin luotti tulevaisuuteen. Hän oli niin, niin varma tämän, tämän tuota innovaation toiminnasta, että, että hän, hän lähti sitten henkensä kaupalla hyppäämään. Ja häntä nykyään kutsutaan myös nimellä lentävä räätäli, mutta Franz oli paljon parempi tippumaan kuin lentämään. Ja niinpä tuota Frans kuoli 4. helmikuuta 1912 hypättyään. Eiffelin tornin ensimmäiseltä tasanteelta ja tiputtuaan 57 metriä maahan. Ja mestari kannettiin sieltä sitten, sitten tuota suoraan hautuumaalle. Mutta Fransilla oli kova luottamus, luottamus tulevaisuuteen. No 1950-luvulla Suomessa alettiin ensimmäisen kerran puhumaan, puhumaan tuota, ydinvoimasta. Ja silloin ydinvoima oli vielä aika tuore. Tuore tuota, teknologia, ja siihen ei täällä oikein luotettu. Silloin, kun asiasta puhuttiin ensimmäisen kerran, niin päädyttiin sitten kuitenkin hiileen. Ydinvoima oli, oli liian tuore teknologia. Ja, no, Suomessa sitten 1977 käynnistettiin Lovisa 1, eli ensimmäinen meidän kaupallinen ydinreaktori. Ja tuolloin 1970-1980-luvuilla ruvettiin myös puhumaan Helsingin kaukolämmittämisestä ydinreaktoreilla, ja, ja silloin Tuota, asia selvitettiin ja se oli kaikista paras, kaikista kustannustehokkain tapa ää, tuottaa energiaa täällä. Mutta siitä huolimatta, silloin alkoi, Ruottissa oli jo, jo, tavallaan täys ydinhysteria päällä siinä mielessä, että siellä ei enää haluttu, haluttu lisää, vaikka, vaikka tuota hyvää työtä oli jo tehty. Asea Atomi oli myymässä Suomelle kahta 400 megawatin lämpölaitosta ja ne olisi voitu sijoittaa esimerkiksi tuohon ruudulla näkyviin paikkoihin ja, ja tuota, jos siihen aikaan tuo projekti olisi mennyt läpi niin, niin tuota, voitte kuvitella kumulatiiviset vaikutukset kuinka paljon vähemmän Helsingissä ja pääkaupunkiseudulla olisi tarvinnut polttaa kivihiiltä aikojen saatossa. Tuossa on kuitenkin, kuitenkin tuota 40 vuotta välissä. Ja tuota, no silloin oli liian kiire, Suomi kasvoi kovaa vauhtia, teollisuus kukoisti, eikä haluttu ottaa niin sanotusti pitkiä projekteja. Ja tuota, päädyttiin jälleen rakentamaan lisää fossiilivoimaa. No, si silloin ei ollut luottamusta tulevaan, ei, ei ydinvoiman tulevaisuuteen, Suomen tulevaisuuteen totta kai oli. Ja tuota, tästä sinällään niin järkevästä päätöksestä luovuttiin. Mutta silloin ei ollut kaukonäköisyyttä siihen, mihin maailma on menossa. Silloin puhuttiin, silloin puhuttiin jo tuota energiakriisestä 80-luvulla ja, ja tuota jonkinlaisia indikaatioita siitä, mitä esimerkiksi fossiilisten käyttäminen tekee luonnolle, oli, vaikka ilmastonmuutoksesta ei sinällään kauheasti siihen aikaan puhuttu. Mutta joo, näistä luovuttiin ihan vain sen takia, että, että tuota, ihmisiä pelotti eikä, eikä niihin luotettu eikä päättäjillä ollut tarpeeksi ja rohkeutta lähteä ajamaan sitten projekteja eteenpäin. No, tämä on oikeastaan mun mielestä sitten semmoinen jonkinlainen kruunun jalokivi, Ford Nucleon 1957 konseptiauto Fordin tehtäiltä. Ja voin sanoa, että on ollut luottamus kova sillä kaverilla, joka tämä on tämä on, tuota, rakennellut, koska jos mä mietin, että minkälaista autoilua mä näen tuossa Matinkylän liikenneympyrössä joka päivä, niin voi vaan kuvitella, mitä tapahtuisi, kun jokaiseen autoon hirtettäisiin pieni ydinreaktori kiinni. Ja, Siinä mielessä voidaan sanoa, että vaikka luotto on kova, niin aina ei tarvitse luottaa sokeasti eikä on myöskään järkevää, vaan on ihan hyvä punnita nimenomaan pitkän aikavälin puitteissa, että, että mitä tapahtuu. No, tämä auto ei tietysti mennyt koskaan tuotantoon eikä mikään muukaan niistä monista ydinreaktori joita silloin silloin tuota, haaveiltiin, mutta maailma näytti aika erilaisilta silloin. Ja jos, jos to, no, osa teistä on saattanut jo katsoa lastenohjelmia tai, tai tuota, muita tiedeohjelmia siihen aikaan, niin, niin tuota, puhuttiin lentoautoista ja oli kuussa asumista, kuussa piti olla asutusta jo, jo tuota, tämän tai viime vuosituhannen loppuun mennessä ja näin päin pois. Oli kova usko siihen, että asiat järjestyy ja, ja tuota, maailma muuttuu nopeita vauhtia. No Entäs tänä päivänä sitten? Miltä näyttää tulevaisuus tänä päivänä? Jokaisella on varmaan jonkinlainen ajatus siitä, että, että mitä seuraavan 10 vuoden tai 15 vuoden tai 20 vuoden päästä tapahtuu, mitä ylihuomenna tapahtuu. Sanotaan, että mä ainakin luotan jotakuinkin siihen arvioon, mitä ylihuomenna tapahtuu, mutta jos mä tietäisin, mitä tapahtuu 10 vuoden päästä, niin, niin tuota, mä olisin voinut vetäytyä jo varmaan varhaiseläkkeelle. Äh, Muistatte tämän taksisäädön, mikä käytiin aikanaan. Tässä on siis Uberin ja, ja tuota, Taxifine logot. Ja Uberia mä käytin vielä silloin ennen kuin se kiellettiin aika säännöllisesti. Todella hyvä palvelu, ei mitään ongelmaa. Ei tarvi edes kuskin kanssa yhteistä kieltä, koska kaiken voi hoitaa kännykkääpillä. Ei mitään ongelmaa. Turvallista, helppoa, GPS-paikannus hoitaa reitihakemisen. Äh, ei ei voi huijata. Aivan oivallinen työkalu, kun käy esimerkiksi Euroopassa, Itä-Euroopassa Itä -Euroopassa matkailemassa, niin tuota, siellä on pimeitä takseja, mutta ota taksi niin aina pääsee perille, eikä, eikä tule putsutuksi. Tätä on aika selkeä markkinaro mun mielestä nämä palvelut, ja, ja tuota, on saanut hyvää palautetta kuluttajilta, mutta ei toimi Suomessa. Klassikko juttu, eikö niin? Suomessa väännettiin vuosikausia. Ei luotettu millään tavalla siihen, että, että vanha kartelijärjestelmä purkamalla elämä voisi muuttua mitenkään paremmaksi. Ja tätä muutosta vastaan taisteltiin vuosikausia, kunnes nyt on pikkuhiljaa jouttu antaa, antaa periksi. Mutta se, se haitta ehti jo tapahtua. Nimittäin nyt nämä ulkomaiset yhtiöt kotimo, dominoi meidän kotimarkkinaa, eikä meidän oma IT-teollisuus enää pääse hyppää siihen kelkkaan niin helposti kuin se olisi päässyt vaikka kymmenen vuotta sitten. Meidän lainsäädäntö ei yksinkertaisesti mahdollista jostain syystä tiettyjä asioita. Ja, ja minusta tuntuu, että semmoinen, tämä on ehkä sitä filosofiaa sitten, että kuinka monella päättäjällä Suomessa on semmoinen ajatus, että eihän suomalaiset pärjää, jos, jos valtiovalta ei saattele niitä kädestä pitäen kehdosta hautaan. Ja se on mun mielestä se semmoinen niin iso. Mitähän sitä sanoo, koska ei voi sitä, sitä haittaa, mikä tämmöisestä ajattelutavasta on koitunut, ei voi millään tavalla kvantifioida, mitä on tapahtunut viimeisen sadan vuoden aikana. Me suomalaiset yritykset olisi voinut olla niitä, jotka rakensi Uberin. Meillä voisi olla se Uberin toimisto, joka tahkoo miljardeja euroja rahaa. Se olisi voinut olla se uusi Nokia, mistä täällä on vaikka kuinka pitkin. Ja sitten voi tietenkin jokainen, jokainen kuvitella, että, että nyt kun tota vaalia alla on kilpaa puhuttu siitä, mitä mitä kaikkia nykyhallituksen päätöksiä tullaan perumaan, jos tietyt tahot pääsee valtaan, niin kyllä minua on pikkusen kieltämättä kylmää se, että supistuuko meidän markkinaympäristö jälleen semmoiseksi, jossa, jossa valtio on pääroolissa siinä, minkälaisia innovaatioita syntyy ja kuinka paljon ihmiset saa omalla työllään vaikuttaa siihen omaan tulevaisuutensa. Ja mun mielestä se olisi hirveä harmi, jos nyt, nyt näitä tuota, hyvin maltillisia vapautuksia, lainsäädännön liberalisointeja lähdettäisiin vielä perumaan. Mä en usko, että se olisi kenellekään, kenellekään hyvä juttu. Silloin kun mä olin 2010-luvun taitteessa, eli 2009 2011 tai 2012 olin Yhdysvalloissa, niin pienpanimo-buumi oli lähtenyt siellä aivan niin hirveäseen nousuun. Ja joka paikkaan tuli pienpanimoita, ihmiset tykkäsivät käydä niissä rento meininki. Ok, kalja vähän kalliimpaa, mutta se on hyvä, se ei ole ja näin päin pois. Suomessa siihen lähteminen olisi ollut nimenomaan lainsäädännön, vaikeata, äärin, ä, lainsäädännön takia äärimmäisen vaikeaa, koska Suomessa ei myöskään luoteta siihen, että, että maailman koulutetuin kansa, maailman about fiksuimmat ihmiset, ei pysty tekemään tämmöisiä tuotteita, myymään niitä eteenpäin, puhumattakaan siitä, että me osattaisiin jotenkin vastuullisesti kuluttaa niitä ilman, että joku, joku tuota byrokraatti on meille kertomassa, että miten näitä asioita täytyy tehdä. No, Pyynikki on lähdössä Lidlin kanssa Eurooppaan, 12 maata, 2300 myymälää. Mutta kuinka monta vuotta aikaisemmin tämä olisi tapahtunut, jos meidän valtiovalta luottaisi siihen, että yritykset, yksilöt, suomalaiset ihmiset pystyvät tekemään omia valintoja, omista lähtökohdista. Luotettaisiin siihen, että kuluttajat myös, myös tuota, pystyy, paikantamaan ne hyvät tuotteet. Huonot tietenkin jää sitten pois ja huonot firmat kaatuu, mutta se on, se on markkinatalouden laki ja mun mielestä se on ihan ihan hyväkin asia. No nyt meillä on sitten hommas kulaa. Osalla porukasta me uudistettiin alkoholilakia, mutta sinne jäi silti aikamoisia pieniä nyansseja, joita ei ollut sitten ennalta nähtävissä. Pyynnikki laajentaa myös Japaniin, mutta nyt heidän sitten toimintaa vaikeutetaan pienpanimo tai käsityöläspanimo tämmöisellä erillisellä säädöksellä, jonka tarkoituksena sitten laskea pienpanimoiden verotusta, mutta jälleen kerran, kun pelikenttä ei ole tasainen, ei luoteta siihen, että markkina toimii, niin silloin keksitään koko ajan jonkinlaisia himmeleitä, jotka sitten taas rajoittaa kasvuyritysten kasvua ja betonoi, betonoi jo valmiiksi hyvin toimivien yritysten toimintaedellytyksiä. No luottaako tämä tämmöinen lainsäädäntö sitten, tyypit tekee loistavaa työtä, niin moni muukin suomalainen yritys, Herättääkö tämä luottamusta suomalainen valvontayhteiskunta, lainsäätäjän toiminta, byrokraattien toiminta? Herättääkö se suomalaisen yrittäjän luottamusta siihen, että huomenna menee paremmin? Mä oon ainakin mä olisin halunnut pitkään ruveta yrittäjäksi, mutta mua hirvittää koko ajatus siitä, että minkälaiseen rumpaan siinä hommassa joutuu. No, valitsen sitten politiikan, paljon helpompi tie tie rikkaaksi. No, tätä tehdään kyllä aatten takia, ei, tämä ei, ei, niin paljon mun tuota, tulotaso paranna, että, että kusitolpaksi niin kuin kannattaisi ihan, ihan rahan takia lähteä. Mutta no jos mä nyt vähän lunttaan tästä, niin, niin mun mielestä hyvän tulevaisuuden edellytyksiä ei kuitenkaan luoda pelkästään tuijottamalla alkoholilakia tai ydinreaktoreita luvittamalla, vaan koko lainsäädäntö täytyy ottaa. Kaikki ohjeet, ohjeistukset, määräykset, kaikki täytyy syynätä jollain aikataululla läpi. Ja mun mielestä on just hyvä, että on Ateen kaltaisia, Pian kaltaisia, kaltaisia. Meillä on hirveä lauma hyviä kokoomusehdokkaita myös muista puolueista oma alansa asiantuntijoita. Mä toivoisin, että heitä saadaan sen takia eduskuntaan, että heillä on ymmärrys siitä, mitä asiat, miten tämmöiset asiat toimii. Minkälainen vaikutus sääntelyllä on ihmisten edellytyksiin tienata perheelleen rahaa, minkälaiset vaikutukset sillä ihmisten luottamukseen siihen, että huomenna on parempi päivä. Ja, ja tuota, no, mä olisin varmaan yksi niistä harvoista rakennusalan insinööristä, jotka ei koskaan ollut eduskunnassa, jos mä sinne, sinne tuota sunnuntaina valituksi, mutta totta kai ammattitaitoa tarvitaan laajalla skaalalla. Eli mistä on pienet tulevaisuudet tehty? No, julkisessa keskustelussa tämä menee jälleen kerran filosofiaan, mutta jokainen poliittisesti valveutunut kyllä ymmärtää, että kuinka eri... No en halua puhua nyt äärilaidoista, koska tämä ei ole ehkä semmoinen kysymys, mutta... Kuinka eri sfääreissä elää poliittinen oikeisto ja vasemmisto? Kuinka monta kertaa me on viimeisen neljän vuoden aikana kuullut vasemmistosta, että, että kuinka suomalaisia sorretaan, kuinka tällä eriarvoisuus kasvaa, kuinka kaikilla menee huonommin, kuinka köyhiä kyykytetään, epäinhimillinen oikeistopolitiikka, rasistit ja natsit on vallannut eduskunnan. Kaikki mahdollinen. Mä tuntuisi karmivalta ajatukselta, että mä joutuisin kasvamaan kodissa, jossa puhutaan tällä tavalla jatkuvasti. Kun todellisuudessa kuitenkin kaikilla menee jatkuvasti paremmin. Eri on vähemmän. Ei, niin kuin Atte just sanoi, maailman hirveän paljon parempi paikka elää kuin vuosisatoja sitten, tai edes vuosikymmen sitten. Mutta silti meillä on poliittinen klikki, joka rakentaa jollain tavalla oman olemassaolonsa sen perusteella, että ihmisiä pelottaisi tulevaisuus mahdollisimman paljon. Ajatellaan, jos työehtosopimusten yleissitovuus pureta, niin no silloinhan pahat yrittäjät ja yritykset vaan kyykyttää ja, ja runnoo, työntekijän maanrakoa. Eihän niin saa päästä käymään. Siitä huolimatta, että tosi moni niin yrittäjä kuin yritys kuin työntekijäkin haluaisi, että olisi jonkinlaista joustovaraa, koska, koska vaihtoehto on sitten se, että yhdessä saa joko kenkää tai sitten sovitaan paikallisesti esimerkiksi taantuman tullessa, että Miten asia, miten asia saadaan hoidettua niin, että kenenkään ei tarvitse luopua omasta työpaikastaan? Miten sitkutellaan huonoja aikoja yli? No, mä, mä tässä tietenkin nostan vähän omaa häntään, mutta oikeistolaiset poliitikot näkee aika paljon enemmän mun mielestä tulevaisuuden siltä kantilta, että kuhan vaan ihmisillä annetaan enemmän vapautta, enemmän mahdollisuuksia, niin asiasta tulee parempia. Ja mun mielestä tämä on historiallisesti myös siinä mielessä perusteltua, että markkinatalous on nostanut miljardeja ihmisiä köyhyyestä. Kansainvälinen kauppa on tuonut meille kaikille hyvää. Vapautuminen yleisesti ottaen äh, on tuonut ihmisille enemmän autonomiaa omasta elämästä ja, ja nostanut, hyvinvoinnin aivan ennennäkemättömälle tasolle. Me ollaan eletään aivan eri maailmassa kuin vielä sata vuotta sitten, jolloin ihmisillä oli näennäisesti jotain vapauksia, mutta käytännössä ei kuitenkaan, kuitenkaan ollut niin isoa mahdollisuutta vaikuttaa oman tulevaisuutensa kuin tänä päivänä. Ää, mitä tulevaisuudessa? Mä haluaisin nähdä tulevaisuuden Suomen mahdollistajana enkä kieltäjänä. Ja seuraavan kerran, kun tämmöinen Franz Reichelt keksi jotakin aivan pähkähullua, niin ei ainakaan lähtökohtaisesti dumata sitä, Koitetaan jeesata, hei, voitaisiko siitä sun laskuvarista saada jotenkin pikkusen parempi. Ja jos ei muu auta, jos kaveri silti menee sinne torniin sen värkkensä kanssa hyppää, niin pistetään ainakin joku pehmuste tuonne alle, ettei se nyt aivan kuole, kuole kun se sieltä roikasee alas. Mun mielestä semmoinen yhteiskunta on mahdollista. Ja yhteiskunta, joka kieltää kokeilemisen, kieltää, äh, rajoittaa ihmisten vapauksia elää elämänsä sellaisella tavalla, kuin he itse haluaa, niin se on... Sta, se, se on se on liian staattinen yhteiskunta, joka ei kehity tarpeeksi nopeasti tässä kuitenkin kiihtyvällä vauhilla muuttuvassa maailmassa. No ranskalaiset viranomaiset anto Fransille luvan. Silloinkin oli toki byrokratia, eikä silloinkaan saanut tehdä ihan mitä, mitä tuota haluaa. Ja Frans hyppäsi ilman turvalaitteita ja siinä kävi niin kuin kävi. Tosiasia on se, että kaikkia ei voi pelastaa. Ei kaikkia ihmisiä, ei kaikkia yrityksiä, mutta, mutta on pakko olla, ihmisellä on pakko olla jonkinlainen mahdollisuus kokeilla. Ja hyvä yhteiskunta, semmoinen yhteiskunta, missä luodaan tulevaisuuden uskoa, niin siinä saa myös onnistua. Ok, Frans onnistui viimeisen, tai epäonnistui viimeisen kerran, mutta ehkä meidän nyt tänä päivänä ei enää tarvi, tarvi kokeilla tuolla tavalla laskuvarjoja tai muuta. Mutta ehkä puhutaan enemmän semmoista yrittäjyydestä, yrittäjy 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 pienyrittäjyydestä. Äh, jos sun bisnes kyykkää, niin näet on velkavankeussa, vaan saat uusia mahdollisuuksia esimerkiksi yrittää. Semmoisessa yhteiskunnassa mun mielestä ihmiset on vapaampia ja luottaa tulevaisuuteen enemmän. No tässä on, äh, tässä on tuota, äh Futuraman, äh, en muista nyt tämän hahmon nimeä, mutta hän oli siis tämmöinen stereotypi byrokraatti. Ja mä tämän kuvan sen takia, että entä jos meidän, maailma, meidän Suomi muuttuisikin semmoiseksi, jossa byrokratialla olisi jonkinlainen perusteltu tarkoitus aina. Ihmiset muuttaisivat käsitystään julkishallinnosta, politiikasta, viranomaisista, sillä tavalla, että, että meidän byrokraatit olisikin sen sijaan, että ne on vihattuja, niin ne olisikin juhlittuja yhteiskunnan sankareita. Nämä tyypit varmasti, että meillä on täällä turvallista tiettyyn rajaan asti, meillä on täällä ä, helppoa yrittää, helppoa elää, helppoa elättää oma perhe, helppoa tehdä työtä. Ka siis byrokratiallahan on funktionsa, mutta ei sitä voi loputtomia olla ja sen täytyy olla aina perusteltua. Aikuisia ei tarvitse holhota, niin kuin mä sanoin, Suomen ä, korkeimmin, tai maailman korkeimmin koulutettuja kansoja ei mun mielestä tarvitse kuristaa sillä tavalla, kun Suomi tällä hetkellä kuristaa omia, omia kansalaisia. Ja jos julkishallinto ei meihin luota, jos byrokraatit, virkamiehet ei meihin luota, niin tämmöinen yhteiskunta, maailman paras yhteiskunta, onnellisin kansa, koulutetun kansa, niin miten ne muut kansat pärjää, miten ne kaikki... Reilusti yli 7 miljardia ihmistä, joilla ei ole mitään aavistustakaan siitä, minkälaisessa yltäkylläisyydessä ja sivistyksessä täällä eletään, he kuitenkin pärjää, mutta suomalaiset ei jostain syystä julkishallinnon mielestä pärjääkään kauhean hyvin. Niin julkishallinto voi luoda uskoa tulevaan mun mielestä ihan sillä vaan, että on mahdollista eikä estejä. Mun mielestä ennakkoluulottomasti tekemällä Hyvin perustelemalla järkeviä asioita yhdessä ajamalla Suomesta ja maailmasta tulee parempi paikka askel kerrallaan. Ja minä, Atte, Elina, Pia ja niin monet muut samahenkiset markkinaliberaalit ja yleisesti ottaen vapausautetta syleilevät oikeistolaiset, niin mitä enemmän meitä on, niin sitä nopeampaa se kelkka kääntyy siihen suuntaan ja sille linjalle, missä kokoomuksen mun mielestä pitäisi olla. Yhdessä tekemällä, pitkäjänteisesti, kovalla yhteistyöllä, niin kyllä me pärjätään. hyvää siitä tulee. to make this life free and beautiful, to make this life a wonderful adventure.